ja tänään vastaillaan taas teidän katsojakysymyksiin. Morjes, morjes. Tässä taas videoneuvos, joka auttaa sinua tavoittamaan yleisössä ja menestymään YouTubessa. Ja jos et ole vielä videoneuvoksen kanavaa tilannut, niin kannattaa painaa nyt heti sitä tilaa-nappia. Ei maksa mitään ja saat hyviä neuvoja videoiden tekoon. Lähdetään liikkeelle live-videoista. Mähän tein videon siitä, kuinka mobiililla tehdään live-videoita. Ja Puuhis kommentoi siihen, että mulla oli semmoinen käsitys, että tarvitaan 1000 tilaa ennen kuin saa oikeuden mobiiliin live-lähetykseen. Siinä mielessä oikein havainto, että asia oli näin vielä viime keväänä, mutta sitä rajaa pudotettiin, eli nyt se on mahdollista entistä useammalla. FinCreator GD kuitenkin kommentoi, että en voi striimata, vaikka on 500 tilaajaa XD. Semmoista ensinnä maininnut, että sulla pitää olla tekijänoikeusasiat ja siis YouTube-sääntöjen noudattaminen kaikki vihreällä. Eli sen statuksenhan sä näet sieltä Creator Studio -kanava, niin siinä on se tilaajaominaisuudet, siellä on ne hymynaamat toivottavasti, joka kertoo, että sulla on kaikki nämä asiat kunnossa. Eli jos ne ei ole, niin sitä striimausoikeutta ei ole. Loisluurso kommentoi, että striimejä voi editoida jälkeenpäin YouTubessa aika hankalasti ja suurpiirteisesti, mutta kuitenkin toistaiseksi näin asianlaita on. Mutta YouTube poistaa sen videoeditointiohjelmansa tässä syyskuun loppuun mennessä, eli siinä mielessä mennään vähän takapakkia. No, Daniel kysyy, että mitenkäs se tapahtuu sitten tietokoneella se live-videon tekeminen. Samaa kysyy Master Finn, että jos ei ole Fiesta 100 tilaajaa täynnä. Sen pystyy tekemään desktopilla, ja jos sulla ei tarvitse mitään ruutuanauhoitta eikä muuta, että sä kuvaisit vaan webcamilla, niin itse asiassa siihen on aika hyvä oikopolku. Eli valita täältä Creator Studiosta suoratoisto. Tässä vaiheessa se tarkistaa sen kanavan hyvämaineisuuden ja että se on vahvistettu. Nämä asiat pitää olla edelleenkin kunnossa. Siellä on kohta ryhdy striimaamaan, mutta tämä on aika mutkikas systeemi. Siellä tarvitaan justiin näitä encoderia tai sun muita ohjelmistoja. Mutta kun otatkin kohdan 2, eli tapahtumat, ajoita uusi tapahtuma ja sieltä valinta nopea, niin se tekee Google Hangouts on Air -istunnon vaikka siltä istumalta. Tämä on aika hyvä oikokonsti siihen, mitä sä pystyt tekemään pöytäkoneella, webbikameran kanssa, live-lähetyksen, eikä tarvitse olla edes sitä 100 tilaa. Sitten siirrytään eteenpäin. Ilonanne kysyy, miten mieltä olet vanhojen videoiden thumbnailien muokkaamisesta? Mulla on kaikissa itse tehty thumbnail, mutta kuvat ovat aika tummia ja tylsiä, eikä mun mielestä kovin vetäviä. Onko reilua vanhoille tilaajille lähteä niitä muokkaamaan? Miksei? Mä en ole itse asiassa tuommoista tullut edes ajatelleeksi. Jos sä niitä parantelit ja teet niistä vetävämmän näköisiä, että se saa uusia katsoja, niin ei siitä nyt voi kukaan loukkaantua. Ilonanne kysyi myös, että liity tähän trollauksen estovideoon, että tunnistaako tämä Tube wildcardeja estetyissä sanoissa, että voisi tehdä jotain jokerimerkkejä, ei tunnista. Eli sun pitää kirjoittaa ne sanat siinä muodossa. Tässä nyt tietysti Googlehan on paremmin ja paremmin oppimassa suomen kielen taivutusmuotoja, ainakin niin kuin hakukonepuolella, niin ehkä se tulee tätäkin helpottamaan, mutta wildcardia ei pysty käyttämään, ikävä kyllä. No sitten Noah Lindgren kysyy, että miten saa sen jutun, että tulee erikseen etusivun videot, soittolistat ja niin edespäin. Black Wolf kysyy vähän samansorttisesti, että miten saa kanavan sivulle noin videot, soittolistat ja tietoja. Tästähän on oma videonsakin, mä pistän siihen linkin, mutta tässä uudessa ilmiasussa, joka nyt osille kanavista on jo tullut, mulla esimerkiksi videoneuvos on vielä vanhassa ilmiasussa, mutta Velokin on siinä uudessa, niin siinähän on heti, kun sä menet omalle kanavalle, niin semmoinen iso sininen nappi, että muokkaa ulkoasua. Eli siitä on tullut vähän yksinkertaisempi. No sitten Finspectra Gaming kysyy, mitä kannattaa kertoa videon nimessä ja missä järjestyksessä? Ensinnäkin ne kannattaa olla siis totuudenmukaisia, että siinä ei ole mitään liittelua eikä valehtelua. Ja oleellisemmat sanat ensin. Google painottaa niitä. Ja mieluiten semmoisessa muodossa, mitä ihmiset hakee hakukoneesta. Eli sä saat itse asiassa aika hyviä vinkkejä, kun menet Googleen, kirjoittelet siihen niitä asioita, mitä sun videos käsittelee, niin sieltä sehän rupeaa itse ehdottaa. Eli jos me pistetään tänne vaikka, ei pistetä video, koska se on myös englanninkielinen sana, pistetään videoiden, niin
Sitten sieltä rupeakin heti ehdottaa, että videoiden editointi, videoiden muokkaaminen, videoiden jakopalvelu, videoiden yhdistäminen. Eli nämä on yleisempiä asioita, mitä ihmiset Googlesta hakee, jolloin ne on myös kiinnostavampia aiheita sun videollasi. Esimerkiksi videoneuvoksella. No joo. No sitten Oiva kysyy, että kuinka vanha pitää olla, että voi pistää mainoksia? AdSensen ikäraja on 18 vuotta, vaikka YouTubessa se on 13 vuotta. Eli siinä on tietysti semmoinen kiertokonsti, että jos sä saat vanhempis kanssa sovittua, että he tekee sen AdSense-tilin omilla Google-tunnuksillaan, niin sä pystyt kyllä sen oman YouTube-tilin siihen linkittämään. Toki ne rahat menee sitten sun vanhemmille, mutta jos saat sieltä hyvän diilin sovittua, niin se voisi tällä lailla koittaa kiertää. Kape kysyy, tai oikeastaan kommentoi, että tee mainosveroista video. No se asia ei oikeastaan tarvitse omaa videotansa, eli se on niin yksinkertainen, niin kuin kaikki muukin tulot, niin nämäkin pitää ilmoittaa veroilmoituksella, eli kun ne ei ole missään ennakonkannon piirissä, ellei sulla nyt ole joku merkittävä rahavirta sieltä tulossa, niin sittenhän sun pitää ilmoittaa ne etukäteen, että ne verokkin maksetaan ennakkona. Mutta normaali käytäntö on se, että sä ilmoitat ne sitten veroilmoituksessasi ja ne huomioidaan sitten siinä sun lopullisessa verotuksessasi. Sitten Leffakunkku kysyy, että kerro vielä, miten annetaan korostettu vastaus. Itse asiassa et voi antaa korostettua vastausta, eli se lätkä tulee näkyviin silloin, kun sä täältä oman kanavas kommenteista klikkaat sen kommentin kohdalta kyseistä videoa, ja silloin kun pompataan sen videon kommentteihin, niin sen kommentin, mistä sä sinne tulit, niin kohdalla näkyy tämä lätkä, korostettu vastaus. Eli se on semmoinen juttu. No sitten Jonne Posti kysyi erittäin mainion kysymyksen koskien teoston sääntöjä versus YouTube, musiikin käyttö YouTubessa. Nimittäin siellä säännössä puhutaan tämmöisestä kuin kaupallisesti toimivasta blokkaajasta, joka olisi siis poikkeus tähän sääntöön, eli silloin ei saisi käyttää ilman korvauksia heidän musiikkiaan, mutta tässä on parikin asiaa. Ensinnäkin se, että onko video kaupallinen silloin, jos siinä on mainokset päällä, vai tarvitseeko olla ikään kuin yritystoimintatyyppistä videon tekoa. Ja toinen asia on se, että onko tämä tietoisesti rajattu vlogkaajiin vai pitäisikö se olla yleisemminkin sovellettavissa videon tekijöihin. Mä kysyin tätä teostolta itseltään ja sain seuraavanlaisen vastauksen. Kaupallisuuden määritelmä on hankala ja se jättää aina pientä tapauskohtaista tulkinnan varaa. Nyrkkisääntönä on se, että yksityishenkilöiden ei tarvitse lupaa hakea, mutta muiden kuin yksityishenkilöiden tarvitsee. Voidaan siis sanoa, että ainakin yritys- ja yhdistystoiminta katsotaan kaupalliseksi toiminnaksi. AdSensen kautta tulevia mainoksia yksityishenkilöiden videoihin ei siinä mielessä tulkita kaupallisiksi, että niiden kautta YouTube maksaa musiikin tekijöille esityskorvaukset. Niin, ja olet oikeassa tuon vlogkaajatermin kanssa. Sitä on käytetty trendikkäästi yleisimenä YouTube-videoiden tekijöille. Ja otetaan vielä Joukkapojan kysymys. Mistä olet saanut noin YouTube-lasit? Itse asiassa vipettäjä kysyi tätä samaa aikaisemmin. Nämähän on peräisin YouTubelta itseltään, eli YouTube piti viime syksynä aika tarkkaan vuosi sitten Helsingissä tämmöisen YouTube Creator Day-tapahtuman, jossa näitä laseja jaettiin. Ne on sieltä ihan syltytehtaalta niin sanotusti. Vielä yksi kysymys. Finnish Verkku nimittäin kysyi, että mikä on SuomiTuben ensimmäinen video? Tähän kysymykseen en osannut vastata, mutta jos sä osaat, niin kirjoittele ihmeessä tuohon videon kommentteihin. Kiitos kun katselit. Kirjoitelkaa uusia kysymyksiä. Mä kyllä vastelen niihin kun kerkiän. Nähdään taas ensi videolla. Moi.